välttämättä voi etukäteen määrittää. Eli etukäteen me ei tiedetä, etukäteen työtä voida ohjeistaa sellaisella tavalla, että me voitaisiin sanoa, että se voidaan tehdä niin kuin me ollaan ajatellut. Eli itse asiassa jokainen työtilanne, arvoluokan tilanne näin ollen on enemmän tai vähemmän, voisi sanoa niin kuin informaation luomistilanne, tiedon luomistilanne, joka tarkoittaa silloin sitä, että itse asiassa arvoluominen on oppimista. Nyt myöskin tässä niin kuin ajatus on se, että sitä oppimista ei voi mun määritelmän mukaisesti tehdä sen arvoluomitilanteen ulkopuolella. Nyt mä en tietenkään tarkoita tällä sitä, että osaaminen lähtökohtaisesti on tärkeää, mutta me ei voida mitenkään tietää etukäteen, mitä osaamista niissä vastaan tulevissa tilanteissa tarvitaan. Joka toisaalta korostaa sen tilanteessa tapahtuvaa oppimista ja toisaalta korostaa sitä, että se oppiminen ei voi tapahtua ilman intensiivistä läsnäoloa sen tilanteessa, ilman intensiivistä vuorovaikutusta, ehkä nyt yritysmaailman näkökulmasta, ilman intensiivistä vuorovaikutusta asiakkaan ja myöskin muiden, eli kollegojen kanssa. Eli mä määritän, että tietointensiivinen työ on luovaa työtä, mitä me tehdään vuorovaikutuksessa. Nyt jos mä ajatellaan tätä vuorovaikutusta, niin yhä useammin organisaatiot on monipaikkaisia. Yhä useammin tulee tarve ylittää ajan, paikan, organisaation rajoja. Eli ne ihmiset, jotka tarvitsevat toinen toisiaan vuorovaikutuksessa, yhä harvemmin voi olla samaan aikaan samassa paikassa. Eli me tarvitaan jonkinnäköistä mediointia. Me täytyy olla jotain, jonka kautta me pystytään olemaan vuorovaikutuksessa yli aika- ja paikkarajoja. Ja nyt tämä on sellainen tematiikka, jonka kanssa mä oon vähän vaikeuksissa, koska mä oon käyttänyt siitä nimitystä digitaaliset työympäristöt. Tämä ei ole kauhean hyvä nimitys, mutta mä oon nyt vähän niin kuin vaikeuksissa sen kanssa, että mä en ole löytänyt vielä parempaa. Ehkä te voitte auttaa, että me voidaan keksiä joku parempi sana digitaalisten työympäristöjen sanan sijaan. Mutta ennen kaikkea nyt nämä kaksi ilmiötä, eli tietointensiivinen työ ja digitaaliset työympäristöt. Mutta se tapa, miten mä lähestyn tätä mun elämäntehtävää, on se, että mä pyrin noudattaa mun tämmöisen ehkä kaikkein tärkeimmän ajattelisen oppiinsa, suomalaisen aforistikon Samuli Parosen periaate. Hän kirjoitti kirjassaan maailmaan sanan seuraavan lauseen. Vastaukset elävät aikansa, mutta kysymykset tulevat aina uudelleen. Ja ennen kaikkea nyt mitä tulee nämä digitaaliset työympäristöt ja työkalut, jotka tähän liittyy, on yhä lyhyempiä ikäisiä. Ja tässä tietysti se niin kuin ajankohtainen objektiivisuus on se, mikä olisi ehkä oikea asenne. Eli millä tavalla me nähdään, mitä mahdollisuuksia nousee, millä tavalla me nähdään, mitä ne uudet teknologiat, mitä ne mahdollistaa myöskin työotteissa. Nyt se, mikä on mua kiinnostanut viime vuodet, on leimallisesti ollut ne teknologiat, mitä me tunnetaan avoimen internetin puolella. Eli puhutaan social software, web 2.0, kaikki ne teknologiat ja lähestymistavat, ne alustat on ollut mun työn keskeisiä sisältöjä. Ja ennen kaikkea se, mitä mä oon nyt niin kuin Samuli Parosen hengessä kysynyt, on se, että mitä itse asiassa tapahtuu työssä, mitä tapahtuu johtamisessa, mitä tapahtuu organisoitumisessa, jos me otetaan nämä kaksi ajuria, eli tietointensiivisyyden kasvu ja toisaalta uudet mahdollisuudet työkalujen käytössä. Ja jopa voisi sanoa, että uudet työkalut. Ollaan me teknisesti ok. Nyt tämä on huomattavasti parempi puhu, kun tässä ei ole tätä kaikua. Joo. Nyt suuri osa mun työstä on ollut Suomen ulkopuolella, noin 75% melkein viimeiset 10 vuotta. Ja nyt mitä mä ajattelin kertoa, on ennen kaikkea havaintoja siitä, että mitä näissä keisseissä on viime vuosina opittu. Eli tavallaan millaisia keskeisiä ehkä havaintoja on tehty. Nyt yksi sellainen pääsääntöinen havainto on se, että näyttäisi siltä, että meidän käsitys siitä, että mitä on työn tekemisen sisältö,
millaista organisoituminen on ja toisaalta mitä on johtaminen työn osana, niin näyttäisi olevan voimakkaasti valinkaulassa. Jopa niin, että mä oon jopa sen niin kuin oppisuunnan kannattaja, joka on sitä mieltä, että itse asiassa me ollaan niin kuin tämmöisen revolutionäärisen murroksen kanssa vastakkain. Itse asiassa tässä on muutamia semmoisia keskeisiä asioita, jotka toisaalta niin kuin näyttäisi voimakkaasti korostuvan. Ja yksi on se, että mitä me ollaan nähty näissä keisseissä on se, että yksi semmoinen keskeinen pyrkimys, mitä organisaatioissa on tänään, on se, että pyritään pääsemään pois suoritekeskeisyydestä ja pyritään pääsemään kohti arvon luontikeskeisyyttä. Ja mä otan nyt esimerkin siitä, mitä mä tällä tarkoitan. Mä oon Englannissa tehnyt työtä semmoisen organisaation kanssa kuin National Health Service, joka on itse asiassa, niin kuin anekdoottina voi sanoa, että se on maailman toiseksi suurin työnantaja. Tietysti mikä on maailman suurin? Intian rautatiet. Se on Intian rautatiet, mutta olenkin maailman suurin työnantaja. Ja National Health Service on tällä hetkellä 1,3 miljoonaa työntekijää. Mä en edes tiedä paljon Intian rautateilla on, mutta ilmeisesti merkittävästi enemmän. Nyt mitä siellä on havaittu on se, että tietysti niin kuin sellainen keskeinen ajatus tänään on se, että millä tavalla työn tuottavuutta voitaisiin parantaa. Ja useimmiten työn tuottavuutta lähestytään tämmöisellä input-output-mittaristolla. Me voidaan sanoa, että jos samalla inputilla tulee enemmän niin kuin tavaraa ulos, niin silloin voidaan sanoa, että tuottavuus on parantunut. Mutta mitä havaittiin Englannissa oli se, että jos esimerkiksi leikkaussalissa tehtävien leikkausten määrä kasvaa, sanotaan 3-7 tai mikä se onkaan valittu määrä, niin siitä seuraa se, että yhä suurempi määrä potilaita on yhä kauemmin tehohoidossa leikkauksen jälkeen. Ja nyt taas tehohoito on se kaikkein kallein osa sairaalan työtä. Joka käytännössä tarkoittaa silloin sitä, että suoritteiden kasvu yhdessä osassa sitä systeemiä aiheuttaa negatiivisen arvon siihen koko systeemiin. Mä otin tämän asian esille muutaman suomalaisen lääkärin kanssa, ja mitä he sanoivat, että terveyskeskuksissa on sama pyrkimys lisätä suoritteiden määrää. Ja miten se tapahtuu on se, että pyritään samassa ajassa saamaan enemmän potilaita läpi sen prosessin, joka näkyy siinä, että ne samat potilaat tulee yhä useammin käymään. Eli tavallaan suoritteiden määrän kasvu tässä kohtaa toteuttaa, että oikeita suoritteita tulee myöskin enemmän. No nyt yhä useammin on herätty kysymään, että onko tässä mitään järkeä. Ja nyt sen johdosta niin kuin se keskeinen havainto, mikä me ollaan tehty, on se, että itse asiassa niin kuin suoritekeskeisyys näyttäisi tietointensiivistyössä antavan tilaa sille, mitä mä kutsun arvon luontikeskeisyys. Eli toisin sanoen, millä tavalla me voidaan olla arvokkaampia meidän sidosryhmien näkökulmasta huomenna kuin mitä me oltiin eilen. No mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Tarkoittaa silloin sitä, että itse asiassa me ei voida taas niitä työn arvotekijöitä määrittää muuta kuin yhdessä meidän sidosryhmien, joka taas tuo meidät siihen vuorovaikutuskeskeisyyteen. Eli itse asiassa työ keskeisesti on toisiaan tarvitsevien ihmisten vuorovaikutusta. Joka käytännössä tarkoittaa sit sitä, että me ei voida enää sanoa, että nyt lopetetaan puhuminen ja aloitetaan työnteko. Koska työnteko on puhumista ja kuuntelemista. Nyt itse asiassa toinen asia, mikä seuraa tästä niin kuin arvon kasvukeskeisyydestä, on se, että työn kognitiivinen kuorma näyttäisi kasvavan. Eli suomeksi sanottuna työstä tulee koko ajan vaikeampaa ja vaikeampaa ja vaikeampaa. No nyt mitä me ollaan havaittu on se, että itse asiassa suuri työpahoinvoinnin syy tänään on se, että yksilöltä edellytetään sellaista työsuoritusta, missä oikeampi toimijaisryhmä, tiimi tai yhteisö. Ja nyt aika merkittävä havainto on se, että nyt näyttäisi olevan voimakas trendi pois yksilökeskeisestä työn käsitteestä. Eli itse asiassa yksilöt ei tee työtä, vaan toisiaan tarvitsevat ihmiset tekee vuorovaikutuksessa työtä. Ja nyt tämä tietysti on aika myöskin niin kuin dramaattinen murros siinä mielessä, että jos me hylätään yksi keskeinen asia, kuten suoritteet, ja me hylätään nyt keskeinen ajatus siitä, että yksilö on työntekijä, niin mitä me tarkoitetaan silloin, että miten me lähestytään esimerkiksi arviointia siitä, että meneekö meillä hyvin vai huonosti.
Koska meidän perinteinen ajatus on esimerkiksi yksilökeskeisessä johtamisessa se, että me arvioidaan yksilön suoritusta ja yksilön tekemien suoritteiden määrää. No nyt nämä molemmat on meidän havaintojen mukaan jäämässä taakse. Nyt se, mikä on ehkä mielenkiintoista nyt meidän näkökulmasta tässä keskustelussa tänään, on se, että tämä työn kognitiivisen kuorman kasvu näyttäisi nyt meidän havaintojen mukaan johtavan siihen, että primäärisesti meidän täytyy hajauttaa se kuorma sekä tieteknisesti että yhteisöllisesti. Joka tuo taas niin kuin sellaisen, voisi sanoa, niin kuin, ehkä jopa dramaattisen uudelleen arvioinnin niin, että tavallaan, jos sä teet hyvin työssä, niin se ei tarkoita sitä, että sä pystyt itsenäisesti tekemään työssä hyvin. Vaan itse asiassa hyvin tekeminen tarkoittaa sitä, että me ajatellaan yhdessä. Eli paras työsuoritus ei ole suinkaan itsenäinen työsuoritus, vaan paras työsuoritus on kollektiivinen, yhteisölliseen ajatteluun perustuva suoritus. Ja nyt tämä työn kognitiivisen kuorman hajauttaminen on erityisen voimakkaasti nyt meidän havaintojen mukaan kysymys siitä, että miten tietotekninen työn tuki mahdollistaa tämän. Ja nyt mikä tässä on ollut tavallaan se lähestymistapa on se, että itse asiassa, jos se määritellään työ tietointensiiviseksi, eli luovaksi vuorovaikutuksessa tehtäväksi työksi, ja me määritellään, että itse asiassa työtä tekee toisiaan tarvitsevat ihmiset vuorovaikutuksessa, niin siitä seuraa, että työn keskeisin prosessi on kysymykset ja vastaukset. Työn kaikkein tärkein prosessi on kysymykset ja vastaukset. Eli silloin ajatus on se, että millaisia kysymyksiä herää työssä ja millaisia vastauksia ja kuinka nopeasti ne tulee. Ja nyt mä ajattelin näyttää muutamia esimerkkejä siitä, että miltä tämä on niin näyttänyt käytännössä. Mutta jos te miellätte edessänne tämmöisen tagicloudin, niin ajatus on silloin se, että periaatteessa tämä kysymys, mistä lähestytään kolmen erilaisen haun kautta. Eli haku on yhtä kuin kysyminen. Ja nyt se, mitä me tunnistetaan niin kuin Googlen kontekstitilannehausta, on vain yksi niistä haun tyypeistä. Toinen haku on, mitä mä kutsun jatkuvaksi hauksi. Se tarkoittaa itse asiassa RSS-fiidien käyttöä. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että mä tilaan itselleni tiedon kaikista muutoksista minua kiinnostavilla alueilla. Eli en suinkaan kaikista muutoksista, vaan minua kiinnostavista asioista. Eli käytännössä tarkoittaa se on sitä, että jos joku esimerkiksi kirjoittaa blogientrin tai editoi jotain wikisivua, tai jos joku jo löytää joku mielenkiintoisen saitin ja bookmarkkaa sen, tai jos meillä on joku ihminen, joka käyttää henkilökohtaisesti tätä omana taginään, niin mä saan sitten tietoa. Eli nyt tämä kontekstuaalinen tilannekohtainen haku on vain yksi niistä. Eli toinen on tämä jatkuva haku ja RSS-fiidit on se työkalu. No nyt se kolmas haun tyyppi on muiden tekemä haku, eli perinteinen sosiaalinen filtteröinti. Eli tarkoittaa se on sitä, että kun sä löydät jotain sellaista, josta mä oon kiinnostunut, niin taas tagien käytön kautta, social bookmarkingin kautta, niin mä saan sitten tiedon. Ja nyt näyttäisi voimakkaasti myöskin korostuvan se, joka saattaa olla kaikille tässä niin kuin itsestään selvää, että perinteiset taksonomiat on jäämässä taakse ja sen sijaan hyvin voimakkaasti käytetään tällaista folksonomi-lähestymistapaa. Ja nyt ne kaikkein toimivimmat tägäyssysteemit on sellaisia, jotka perustuvat tämmöiseen predictive tagging algoritmiin. Eli käytännössä sen jälkeen, kun sä oot kirjoittanut kaksi ensimmäistä kirjainta siitä sanasta, mitä sä aiot käyttää, niin sä näet, mitä sanoja siellä aikaisemmin on ollut. Jonka perusteella sä voit valita käyttäväsi joko samaa tagia, mitä aikaisemmin muut on käyttänyt, tai sit sulla on vapaus käyttää jotain muuta tagia, joka sun mielestä paremmin kuvaa sitä. Mutta minkä takia taas tagien käyttö näyttäisi niin voimakkaasti olevan tärkeää, vaikka meillä voi olla tämmöisiä full text search -tyyppisiä mahdollisuuksia, johtuu siitä, että on yhteisessä työssä niin kuin yhteisten merkitysten luominen on niin tärkeää. Ja tavallaan se, että miten me kuvataan asioita,
mikä on meidän se sense making sen suhteen, että mitä me ollaan tekemässä, niin on niin keskeinen osa työtä. Ja tässä taas niin kuin ne työn attribuutit, jotka näkyy tägeinä, näyttää se olevan yksi, joka on tämmöisen niin kuin yhteisen sense makingin apu. Nyt tässä on toinen syy, minkä takia tägit on niin tärkeitä. Ja se lähtee siitä, että me ollaan voimakkaasti nähty, se hyvin selkeästi nähty, että informaatio on yhä toisaalta visuaalisempaa ja yhä narratiivisempaa. Ja ei voisi liikaa korostaa, miten tärkeä YouTube on. YouTube on yksi kaikkein tärkeimpiä asioita, koska mitä YouTube itse asiassa edellyttää? Se edellyttää sitä, että sä pystyt kertomaan kompakteja, älykkäitä, hauskoja tarinoita. Ja lyhyesti. Lyhyt, älykäs, hauska tarina. Se on YouTuben niin kuin koko perusta. Ja nyt me myöskin tiedetään se, että paljon oleellisempaa ihmisten välisessä keskustelussa kuin käyttää PowerPoint-slideja tai käyttää Excel-sheettejä on tarinat. Ja itse asiassa miten tarinoiden kautta luodaan yhteisiä merkityksiä on nimenomaan se, missä esimerkiksi YouTube on niin loistava työkalu. Eli informaatio on toisaalta visualisoitumassa, toisaalta tulossa narratiivisemmaksi, jossa itse asiassa nämä välineet antaa meille mahdollisuuden paljon kompaktimpaan lähestymistapaan kuin perinteisesti. Nyt se, mikä myöskin näyttäisi korostuvan tässä on se, että kun työn tekeminen on kysymyksiä ja vastauksia, niin silloin yksi keskeinen asia on se, että kuinka kauan meillä kestää saada vastaus. Me ollaan Nokian globaalissa organisaatiossa ollut tekemässä hanketta, jossa ajatus on se, että mihin tahansa kysymykseen, joka esittää missä tahansa Nokian globaalissa verkostossa, niin vastaus pitää tulla 2 minuutissa. Nyt tässä kohtaa multa usein kysytään, että no, eikö tämä johda siihen, että itse asiassa meillä on niin kuin vähemmän hyviä vastauksia yhtä paljon kuin ikään kuin lainausmerkeissä oikeita vastauksia. Ja nyt tässä se meidän lähestymistapa on se, että mikä vastaus ei ole sinällään oikein. Samalla tavalla, jos me sanotaan, että mikä vastaus ei voi olla oikein, niin mikä vastaus ei voi olla täysin väärinkään. Joka itse asiassa silloin tarkoittaa sitä, että meidän näkökulmasta, jos me nähdään asiantuntijan huonoiksi arvioimia vastauksia tai jopa asiantuntijan vääriksi arvioimia vastauksia, niin tämä on organisaation oppimisen näkökulmasta keskeisen tärkeää, koska ne käsitykset olisi joka tapauksessa siellä olemassa. Eli ne väärät käsitykset olisi joka tapauksessa olemassa. Ja nyt tämän tyyppinen logiikka tuo ne näkyviksi, joka tarkoittaa silloin sitä, että se organisaation keskeisin eteenpäin menon prosessi on yhteinen kollektiivinen editointi. Joka tarkoittaa käytännössä sitä, että se organisaatio itse asiassa on yhtä kuin wiki. Ja nyt me halutaan tavallaan tämän niin kuin wiki-ajattelun kautta silloin nostaa sitä organisaation, voisi sanoa, kollektiivista yhteistä luokan keskiarvoa. Tuomalla enemmän osaajat ja vähemmän osaajat keskusteluun. Nyt tässä on yksi semmoinen asia, mikä me ollaan nyt nähty, ja tämä on nähty ihan viimeisen 6 kuukauden aikana, ja se on se, että minkä takia tämä on äärettömän vaikeaa tämän päivän Suomessa, ja voisi sanoa myöskin niin kuin tämän päivän Euroopassa. Se johtuu siitä, että yhä useampaa yrityskulttuuria kuvaa kaikkein eniten sana pelko. Yritykset on pelon vallassa. Ja siinä vaiheessa, kun pelko alkaa ohjata, niin itse asiassa mitä tapahtuu on se, että tämä kollektiivinen editointi koko ajan jää pois, kokonaan jää pois sen takia, että ihmiset pelkää tulla esiin ajatusten kanssa, jotka saattaa osoittautua vääräksi. Ja itse asiassa organisaatiot muodostuu nollasummapeleiksi, missä naapuri onkin vihollinen eikä sama asiaa tekevä kumppani. Ja nyt näyttää siltä, että tämä pelon kulttuuri on kaikkein niin kuin tärkein asia nähdä, jos me halutaan tuoda näitä uusia teknologioita käyttöön. Mutta kääntäen,
jos me ajatellaan sitä niin, että me määritellään, että työtä ei tee toisistaan erilliset ihmiset yksin, vaan työtä tekee toisiaan tarvitsevat ihmiset vuorovaikutuksessa, ja lähdetään sen työn kognitiivisen kuorman hajautuksen periaatteesta, niin näyttäisi siltä, että on aivan valtaisa potentiaali, niin kuin käsittämättömän suuri potentiaali jopa. Mutta se edellyttää meiltä sitä jatkuvan editoinnin periaatetta. No nyt toinen asia, mikä näyttäisi korostuvan niin kuin työn otteena, on se, että ollaan niin kuin havaittu ehkä tavallaan päiväselvä asia, jota kuitenkaan ei aika usein sanota ääni, ja se on se, että suunnitelmat harvoin toteutuu. Tavoitteet harvoin toteutuu. Asiat menee ehkä vähän siihen suuntaan, mutta se, että me ajatellaan, että organisaatiossa tapahtuu se, mitä on suunniteltu, ikään kuin me ajatellaan näin, että joku strategia voidaan, mä käytän nyt niitä sanoja, mitä yleensä käytetään, mitä mä kovasti vastustan, että joku strategia voidaan jalkauttaa tai maastouttaa, niin näinhän se ei mene. Et nyt jos me ajatellaan, että tämmöinen niinku rationaalinen, lineaarinen kausaliteetti on se meidän uskomus, että tavoitteista johdetaan toimintaa, strategiat toteutuu ja suunnitelmat menee niin kuin on suunniteltu. Ja sen sijaan otettaisiin ikään kuin todellinen elämä, jota kuvaa epävarmuus, yllättävät tapahtumat. Voisi sanoa niin kuin kausaliteetti, joka ei suinkaan rationaalinen, lineaarinen, vaan hyvin kompleksinen. Niin itse asiassa siitä seuraa se, että meidän pitäisi jotenkin pystyä ymmärtämään, mitä ihan oikeasti tapahtuu. Mitä oikeasti tapahtuu tässä ja nyt. Ja nyt se suuri aha-elämys firmoissa on ollut se, että me ei oikeastaan tiedetä, mitä oikeasti tapahtuu. Koska meidän niin kuin fokus on ollut näissä strategioissa, meidän fokus on ollut tavoitteissa ja meidän fokus on ollut tuloksissa. Mutta me ei itse asiassa olla oltu hirveän kiinnostuneet siitä, että mitä tässä oikeasti niin kuin tapahtuu. Jopa niin, että se, että pitäisi miettiä, mitä ihan oikeasti on olemassa, herättää valtaisaa ahdistusta. Mut nyt jotta siihen päästäisiin kiinni, mitä oikeasti tapahtuu, niin monessa organisaatiossa me ollaan nähty, on pyritty systematisoimaan asiaa, jota aikaisemmin on tehty, mutta ei systemaattisesti, ja se on reflektio. Eli tavallaan reflektion systematisointi on tarkoittanut sitä, että jokainen asiantuntija vähintään, mieluiten jokainen työntekijä kirjoittaa omaa blogia, sisäistä blogia. Ja sen blogin tarkoituksena on nimenomaan työstää yhdessä muiden kanssa sitä, mitä ihan oikeasti tapahtuu. Ja nyt itse asiassa tämä niin kuin reflektio on tuotuna reflektiiviset keskusteluksi. On itse asiassa se, mikä on tuonut valtaisia hyötyjä. Koska se, että mä pyrin niin kuin itse yksinä niistä asiaa miettimään, mitä mun elämässä tapahtuu, ei ollut niin hyödyllistä. Mutta sen sijaan, jos meidän toiminta perustuu, ja nyt mä tuun muutamaan yhteenvetoon. Ensinnäkin meidän toiminta perustuu läpinäkyvyyteen, transparenssiin. Eli minä teen työtä muille läpinäkyvällä tavalla. Nyt se, miten mä teen mun työtä läpinäkevällä tavalla, lähtee nimenomaan siitä, mikä on sitten reflektion mahdollisuus. Eli mä pohdin, mitä mä oikeasti teen, mitä mä ajattelen osana sitä, mitä mä teen. Jos mä ajatellaan valintoja, luova työ on aina valintoja, millä perusteella mä valitsen? Millä perusteella mä valitsen sen, että mä teen ton, enkä tee tätä? Mitä mun mielessä liikkuu se, että mä teen niitä valintoja? Ja tämän tekeminen muille näkyväksi on mahdollisuus ja pohja sille, että me päästään seuraavalle tasolle, joka on kommentointi ja keskustelu. Eli tavallaan se kollektiivinen yhteinen ajattelu, työn kognitiivisen kuorman hajottaminen edellyttää meiltä kommentoinnin ja keskustelun kulttuuria. Ja nyt taas tämä linkkautuu siihen aikaisempaan ajatukseen siitä, että suoritekeskeisyys on ongelmallista, koska se tekee näkymättömäksi sen arvon perusrakenteen, joka on aina rajoja ylittävää. Ja nyt jos me puhutaan siitä arvonluontilähestymistavasta, se tarkoittaa sitä, että tämä keskustelu on aina rajoja ylittävää.
Ja nyt tämä on taas ihan erilainen lähestymistapa, mikä on perinteiseen johtamiseen, joka perustuu vastuun ikään kuin tekemiseen rajojen kautta. Eli mä oon vastuussa tästä, sä oot tosta, ja älä sä tuu mua neuvomaan, miten mun pitäisi tehdä mun jutut, niin mäkään en tuu sua neuvomaan. Eikö niin? Tämä on se perinteinen tapa. Ja nyt taas nimenomaan se kommentointi, keskustelu yli rajojen on se, mistä on ollut kaikkien niitä arvoa. Ja kolmas taso on se kontribuutioiden taso, eli se yhteinen editointi, osallistuminen siihen wiki-prosessiin. Ja nyt yhteenvetona, mitä tästä niin kuin näyttäisi olevan niissä organisaatioissa, mitkä on mennyt niin kuin ehkä meidän näkökulmasta pisimmälle, on se, että me ollaan voimakkaasti miettimässä sitä, että mikä on niin kuin se perus, voisi sanoa, dokumentin tyyppi. Ja perusdokumentin tyyppi tyypillisesti yhä useammin on jotain muuta kuin se, mikä löytyy suoraan OfficeTagista. Eli perusdokumentin tyyppi saattaa olla video, äänitiedosto. Se on nimenomaan narratiiveja. Toinen asia, mikä näkyy selkeästi, on se, että organisaatiossa tämmöinen, niin kuin voisi sanoa, niin kuin voimakas transparenssi yli kaikkien rajojen on se keskeisesti arvoluova asia. Ei pelkästään niin kuin siinä mielessä, että millä tavalla me tehdään työtämme muille näkyvällä tavalla, vaan myöskin miten me jaetaan niitä asioita. Eli tavallaan semmoinen sisäinen slideshare pitäisi olla käytössä. Millä tavalla me luodaan tämä keskustelu, kommentointi, mitä siinä käytetään blogeja avuksi ja millä tavalla me päästään tämmöiseen yhteisen oppimisen prosessiin yhteisen kollektiivisen editoinnin kautta. Jos ajatus nimenomaan on se, että me mennään koko ajan yhdessä eteenpäin, ikään kuin improvisoiden. Ei me oikeasti tiedetä, mihin me päädytään. Et tavallaan niin kuin se ajatus siitä, että organisaatiota ohjaa tavoitteet ja strategiat ja visiot, on täyttä hölynpölyä. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö tavoitteiden ja suunnittelun prosessi sinällään olisi mielenkiintoinen, mutta on äärettömän haitallista luulla, että se on se ainoa prosessi, mikä toteuttaa todellisuutta. Ja siksi ikään kuin todellisuudesta lähtevä ajatusmaailma näyttää olevan huomattavasti arvokkaampaa kuin tavoitteista ja suunnitelmista lähtevä ajatusmaailma. Ja nämä on nyt niitä havaintoja, mitä me ollaan tehty niin kuin voimakkaasti maailman ehkä johtavissa organisaatioissa tällä hetkellä näissä teemoissa. Ja millä tavalla tämä tietotyön ja digitaalisten työkalujen maailma, miten ne nyt näyttäisi tukevan toinen toisiaan paremmin kuin ehkä sen historian aikana, mihin mulla on näkymä. Olisiko tämä, Tarmo, sopiva alustus nyt tässä alkuun? Tässä tietysti mä mielellä otan nyt kysymyksiä myöskin vastaan, tai sitten tuleeko Yrjö jatkaa saman tien, ihan mikä on niin kuin teidän kannalta? Varmaan, jos nyt on semmoisia polttavia kysymystarpeita, että juuri nyt pitää päästä jotain kysymään, niin otetaan tähän väliin. Mutta joo. Eli joko kirjataan mikrofonia tai sitten Esko saa toistaa, jos nyt tätä mikrofonia pyöritetään. Joo, eli siis tosiaan yhteisön merkitys on suuri, ryhmätöiden merkitys tällä hetkellä. Nyt ainakin mun kokemuksen perusteella niin hirveän paljon vaikuttaa siihen laatuun ja tehokkuuteen se, minkälainen ihmisjoukko sattuu keskenään tekemään työtä. Niin miten tätä voidaan niin kuin muokata, että olisikin optimaalinen henkilöiden joukko, koska juttu voi mennä ihan pieleen vaikka yhden henkilön takia. Okei. Nyt tämä on ihan keskeinen asia. Nyt jos mä saan heittää tämmöisen ikään kuin mielestäni mun näkökulmasta oikeaoppisuuden hatun päähän, niin sitten mä haluaisin sanoa näin, että itse asiassa me ei puhuta, vaikka me käytetään tätä arkitermiä yhteisöt, me ei puhuta yhteisöistä, vaan me puhutaan ihmisten välisestä vuorovaikutuksesta. Ja nyt tavallaan niin kuin tässä yksi sellainen ajatus, mihin mä oon kiinnittänyt huomiota suomalaisessa keskustelussa, on se, että mä luin semmoisen lehtiartikkelin ihan muutama päivä sitten, joka liittyy akateemiseen johtamiseen, yliopistojohtamiseen. Ja nyt se perustelu meni vähän vapaasti sanoen näin, että meidän täytyy luoda uusia järjestelmiä, joissa meillä on selkeä johtaja, koska ryhmä ei voi olla vastuussa. Ja nyt
taas niin kuin, tässä niin kuin se ajatus siitä, että me tarvitaan manageri ikään kuin yhteisön ulkopuolella, joka on vastuu siitä yhteisöstä, on just eri asia kuin mitä mä oon korostamassa tässä. Ja ensinnäkin mitä mä oon tuomassa tässä esille on se, että ihmiset, jotka on vuorovaikutuksessa, ei itse asiassa muodosta mun näkökulmasta ryhmää tai yhteisöä, vaan ne muodostaa ainoastaan rikkaamman ja laajemman vuorovaikutuksen. Ja nyt tavallaan mun pointti tässä on se, että meidän pitäisi itse asiassa pyrkiä mahdollisimman suureen moniäänisyyteen organisaatiossa. Meidän pitäisi pyrkiä mahdollisimman suureen paradoksaalisuuteen organisaatiossa, koska paradoksit on elämän todellinen sisältö ja moniäänisyys on luovuuden lähtökohta. Eli itse asiassa mä oon niin kuin tavallaan sanomassa, että pyrkimys pitäisi olla ihan päinvastainen niin kuin mitä sä toit esille. Ja periaatteessa se, mitä niin kuin taas ryhmädynamiikan tutkijat sanoo, on se, että ryhmä aina muodostaa niitä paskiaisia ryhmää. Jos on yksi paskiainen heittää ulos, niin tulee kohtuullinen ja toinen tilalle. Koska me tehdään niitä koko ajan. Mä otan niin kuin esimerkin. Ajatellaan vuorovaikutustilannetta, jossa mä oon voimakkaasti pomottava pomo, sanotaan nyt näin. Niin itse asiassa, mitä mä oon havainnut, että, ja pyydän Yrjöä tässä kommentoimaan, mutta niin kuin arkikielellä sanottuna, siinä muodostuu tämmöinen vanhempi lapsisuhde, joka tarkoittaa sitä, että mitä enemmän mä pomotan, sen enemmän se alainen alistuu. Ja mitä enemmän se alainen alistuu, sen itse asiassa enemmän tarvetta mä näen pomottamiselle, kun se on sellainen passiivinen eikä ota mistään vastuuta. Ja nyt mun pointti tässä on se, että itse asiassa näissä vuorovaikutussuhteissa me itse aiheutetaan koko ajan sitä, mitä me niin kuin ikään kuin luullaan, että tämä on nyt sitten tarve meidän toimia näin. Eli tavallaan, jos ihminen, mä otan kaksi esimerkkiä. Jos ihmiseen ei luoteta, niin siitä seuraa ihminen, jolla ei ole itseluottamusta. Ja ihminen, jolla ei ole itseluottamusta, ei luota. Eli mitä mä oon sanomassa on se, että identiteetti näin ollen, näin ajatellen, on itse asiassa kiinni siitä, millaisessa vuorovaikutusmaailmassa me ollaan. Jos minä luotan sinuun, niin itse asiassa mun väitteen mukaan silloin sun itseluottamus paranee, ja jos sun itseluottamus paranee, niin sä luotat enemmän muihin. Eli tavallaan kysymys on siitä, että millaisia vuorovaikutusprosesseja meillä koko ajan tapahtuu organisaatiossa. Eikä meidän pitäisi ajatella, että meidän vuorovaikutus ikään kuin tekee tämmöisen erillisen tason, jota me kutsutaan yhteisöksi tai ryhmäksi. Ja nyt sitten toinen, koska mä kuitenkin sympatisoidaan sun ongelmaa. Toinen asia on se, että mitä mä oon nähnyt on se, että jostain ihmeellistä syystä, jos meillä on tämmöinen ikään kuin vuorovaikutusten verkosto, niin ne ongelmakohdat siinä, ne ongelmanoodit verkostossa, ne ohittuu. Et sillä on väliä. Esimerkiksi sillä ei ole mitään väliä, että siellä on eri määrä ihmisiä edellään äänessä. Se on ihan ok, että jotkut on enemmän ja jotkut vähemmän äänessä. Ei se ole mitään merkitystä. Pääasia on se, että se verkosto on divergentti, monimuotoinen ja pääasia, että siellä on, se on moniääni. Sulla on kysymys. Joo, tämmöinen peruskysymys siitä sun esitelmästä on tämä, että voimallus ja kaikki tämmöinen hyvä asia, mutta ihmiset kantaa mukanaan omaa henkilöhistoriansa ja traditioitaan, ja jos ei sitä repertoi, niin he eivät tiedä, mitä tekevät. Ja mun mielestä, mä ihan tämmöinen pari esimerkkiä sanon nyt ihan käytännön esimerkiksi, vaikka tämä ruoan arvonlisäveron alentaminen, mä olin lähinnä kauhuissani siitä. Eli siis tämmöiset keski-ikäiset ihmiset, jotka on elänyt 50-60-luvulla, jolloin ruoka on ollut kallista ja siitä on ollut pulaa, niin näkee, että sitä pitää alentaa. Kansa liho ja diabeettis on ongelma ja sitten mennään alentamaan makkaran arvonlisäveroa. Jos toimintulosta ollaan huolissa, niin pitäisi riksaa lisätä tai eläkkeitä lisätä. Samalla lailla on myös meidän koulussa tämmöinen, että pelätään, johtajat pelkää kertoa totuutta, koska luullaan, että heitä vedetään mattoa alta. Meiltä on hakijamäärät laskenut 65% neljässä vuodessa. Kun mä aloin puhumaan tästä, niin mitä siitä seuraisi? Ensinnäkin mua alettiin hyssyttelemään, mutta toisaalta kaikki opettajat lähtivät, että Herran Jumala, minä tiedän tuonne, pitäisi mennä markkinoimaan tuonne, minä tiedän tuon, niin minä tiedän tuon. Eli se aiheutti sen reaktion, ettei ihmiset suinkaan lähtenyt kauhistelemaan, vaan itse asiassa ryhtyivät toimintaan.
Ja tämä on se, mitä sä varmaan ajoit takaa, avoimuudella. Mutta mitä me tehdään näillä ihmisillä, jotka eivät reflektoi sitä omaa vanhanaikaista asennettaan? Pitääkö meidän odottaa, että ne jää eläkkeelle, kunnes uusi sukupolvi tulee tilalle? Minusta tuntuu, että tässä mennään enemmän Yrjön alueelle, mutta toisaalta mä sanoisin, eli miksi mä sanoin Yrjö näin, on se, että mulla ei ole oikeasti asiantuntemusta nyt vastata sun kysymykseen. Mut miten mä halusin kuitenkin vastata? Mä haluaisin vastata sen, että et tavallaan niinku keskeistä olisi nähdä se, että tämän päivän elämässä ei ole yhtä totuutta mistään asiasta. Ei ruoan arvonlisäverosta, eikä yhtä totuutta teidän oppilaista. Ja tavallaan ajatus siitä, että joku itse asiassa sanoo, miten asiat on fasistinen ajatus ja täysin hylättävä. No sen sijaan elämän perusprosessi on neuvottelu, keskustelu, jossa erilaiset mielipiteet kohtaa toinen toisensa, joka on aina konfliktuaalinen. Kun erilaiset asiat kohtaa toisinsa, niin meillä on aina esillä paradoksia ja konflikteja. Ja ongelma on se, että me ollaan oltu niin helkkari huonoja käsittelemään niitä, koska meidän ajatus on aina ollut se, että joku tulee ja sanoo, miten tämä asia on. Joku tulee sanoa, mikä on tosiasia arvonlisäverosta ruoan suhteen, tai mikä on tosiasia oppilaskadosta teidän suhteen. Ei semmoista yhtä totuutta olemassa. Mutta tärkeintä olisi se, että me puhuttaisiin siitä ja me ymmärrettäisiin se, että yhtä totuutta ei löydy. Tuolla tuolla oli yksi. Chatissa on yksi kysymys, sä voit sen edes kuukausta siitä ruuduutta. Joo, sieltä. Ota vaan. Eli me saatiin Intian rautatiet, me saatiin niinku verifioitua, mikä on fakta tuossa asiassa. Sitten revitäänkö siis kaikki suunnitelmat vai tehdäänkö niitä vuorovaikutuksessa fiilataan koko ajan. Eli mä toistan sen, että suunnittelu on keskeisen tärkeää, mutta suunnitelmien pitää elää ja nimenomaan oikein sanoa, että koska se on niin vaikea asia, sitä pitää tehdä jatkuvasti ja yhdessä fiilata. Eli juuri näin niin kuin Maria tuossa sanoo. Eli suunnitelmia ei revitä, vaan suunnitellaan enemmän ja yhdessä avataan asioita ja yhdessä, kun elämä on yhdessä improvisointia, niin katsotaan asioita koko ajan mukautuvasti. Tämä on kysymys agiliteetistä. Täällä oli. Anteeksi, Tarmo toimii puheen. Joo, siellä on mikrofoni. Minulla on kaksi lyhyttä kysymystä, eli toinen tuli tuossa matkan varrella, niin miten tämä käytännössä tavallaan kuvataan, sanotaan, että yritykseen organisaatioon tulee joku uusi ihminen, kun suoritekeskeisyydestä sitten tähän, niin kuvataanko niitä asioita prosesseina vai miten niitä niin organisaatioita kuvataan, ettei olla siinä johtamiskeskeisessä. Ja sitten toinen kysymys tähän perään on se, että nykyisin yksi ongelma on vaihtuvuus, niin tavallaan se, että pystytään editoimaan, niin vaatii tavallaan jonkinlaista luottamusta ja on sisällä, niin miten tämmöinen niin ihmisten vaihtuvuus sitten on ongelma asia. Me ollaan tutkittu paljon sitä, että miten tämä editointi käytännössä tapahtuu. Eli me ollaan tehty aika paljon itseasiassa niin kuin jopa suht niin kuin akateemisesti validia tutkimusta sillä alueella. Ja se, mikä näkyy selkeästi, on ilmiö, joka on teille kaikille tuttu. Eli, eikö tämä ihan hyvä? Se, mikä näkyy, on tämä niin sanottu long tail-ilmiö. Eli suomeksi sanottuna tämä on sama asia, mikä me kohdataan elämässä. Kuis monelle on näin käynyt käsi ylös? Et joku sun työhön keskeisen tärkeä asia tulee sua vastaan täysin ohi mennen jostain niin kuin hyvin niin kuin epätavallisessa paikassa käsi ylös. Kenelle tämä on tapahtunut, eikö niin? Eli tarkoittaa sinun sitä, että itse asiassa yhden ihmisen yksi kontribuutio ohi mennen saattaa olla just se palikka, mikä on puhuttu. Ja nyt se, mikä tässä on oleellista, on se, että voi olla, että meillä on joku ihminen, joka on vastuussa, tai joku niin kuin jengi, joka on vastuussa jostain. Se rajan avaaminen tekee nämä yksittäiset kontribuutiot mahdolliseksi. Eli nyt näyttäisi siltä, että se, että jengi on pitkään yhdessä, niin siitä on hyötyä. Mutta näyttäisi myöskin siltä, että se, että ohikulkijat pystyy kommentoimaan, niin siitä on myös hyötyä. Eli sekä että. Siellä oli. Joo, eli kun jatkan sinun tuosta vielä, erittäin hyvä oli, että mainitsit sen, että tosiaan yleensä yrityksen johto ei tiedä, mitä siellä ihan alemmalla tasolla tapahtuu. Ei ne tiedä omasta työstäkään, mitä tekee. Eli se on todella hirveätä, kun ajattelee sitä oikeasti käytännössä.
mutta se, että kun miettii, että miten me olisin erittäin hyvä työntekijä tai miten kaikki olisimme hyviä työntekijöitä, niin tarvittaisiko meillä kaikilla siis tosiaan aktiivinen tämmöinen oma yhteisö RSS-fiideissä ja sosiaalisessa kirjan merkeissä LinkedIn-yhteisössä, joka puolella kaikissa näissä, mitä on saatavilla, plus sitten oman työpaikalla ne henkilöt, joiden kanssa sattuu hyvin menemään. Eli olisiko se, niin kuin se ihanne yhteisökuva? Tässä mä oon ehkä vähän niin kuin tällainen niin kuin väärin oppinut siinä mielessä, että vaikka mä puhun yhteisöllisyydestä, niin mä varoitan yhteisöistä. Koska siinä on aina se staattisuuden mahdollisuus, joka on se ongelma. Ja nyt mitä mä oon sanomassa on se, että yhteisö ei ole se juttu, vaan kontekstispesifisti toisiaan tarvitsevat ihmiset. Tämä on se juttu. Eli tavallaan me ei itse asiassa, meidän työotteessa me aina varoitetaan, että älkää ryhtykö mappaamaan verkostoja. Siitä ei ole mitään hyötyä. Koska itse asiassa niin kuin sun ajatus siitä, että työ on toisiaan tarvitsevien ihmisten vuorovaikutus, lähtee siitä tarpeesta ja tarve on aina kontekstuaalinen. Siinä on joku tarve tai joku yhteinen intressi. Eli sä et ensimmäiseksi sä ajattele, että nyt se on niin kuin Maria, Pekka, Jussi ja Tarmo, vaan sä ensin ajattelet, että se on tämä juttu, josta me ollaan kiinnostuneet tai mistä mä oon kiinnostunut. Ja sit sä ajattelet, että miten sä, ja nyt tulee tärkeä asia johtamisessa, miten sä kutsut muita mukaan. Eli muiden mukaan kutsuminen on se keskeinen asia. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että teet sä ne sun kontekstit kiinnostaviksi muille. Ja tässä mä tuun siihen narratiiviin taas. Eli mukaan ottaminen, avaaminen ja kutsuminen on niitä keskeisiä johtamisen prosesseja. Semmoista asiaa kuin jalkautus ei ole olemassa. Se on karsee väärin ymmärrys asioista. Mutta mukaan ottaminen ja yhdessä avaaminen on niitä asioita.